Eli juhannuspäivä kesällä 2011. Nyt vedetään ihan vapaalla kädellä ja yksi mies ja yksi kamera. Ja ollaan mulle tärkeässä paikassa, vaikka mä en oikein itsekään tiedä miksi. Ja tää paikka on henkisellä ja energiatason virralla vaikuttanut mun elämään paljon. Ja en pysty määrittelemään miten. Ja villas taas millaisesta paikasta on kyse. Että näyttää aika idylliseltä puistoalueelta, eikö? Nykyään tää on tällainen mukava ja niin kuin tosta näkee, niin täällä käy nykyään nuoriso syömässä ja täällä roskataan ja täällä on joskus kaljatölkkejä ja mun mennään oikeesti katsomaan, mistä on kysymys, että mitä tuossa punaisessa jutussa lukee. Eli teksti menee tossa noin. Vakaumuksensa uhreina henkensä menettäneille tovereille. Eli ollaan sellaisessa paikassa, missä sisällissodan aikana, niin kun punaiset oli tehneet tuhmuuksia ja valkoiset oli voittanut, niin punaiset viettiin tuonne äskeiseen paikkaan. Ja Jokelat ja Kauhajoet on pientä, mitä melkein 100 vuotta silloin tapahtui. Ja nytten tulee taas punainen lanka, jota meillä ei ole. Eli mulla on käynyt muutaman kerran mielessä vetää joku luento tuossa tuon muistomerkin luona, mutta ei mulla ole mitään elämää suurempaa sanottavaa. Kun uroskoodi kumminkin lähti, että voiko Jokelan ja Kauhajoen tapaisen tragediat estää jalostamaan amerikkalaisessa pelimiskulttuuria Suomeen sopivaksi ja niin poispäin, niin jostain syystä mulle vaan tuli kauhea tunne tulla tänne. Ja ehkä tää on niitä asioita, ettei pidä edes selittää.